Ootko koskaan miettinyt, että voisit äänestää perussuomalaisia? Niin mäkin mietin noin vuosi sitten. Mä näin, kuinka hyvinvointivaltio nimeltä Suomi on täynnä todellisia ongelmia ja haasteita, joita poliittiset päättäjät ei puheistaan ja lupauksistaan huolimatta ole kyennyt ratkaisemaan. Nuoriso voi pahoin, syrjäytyminen lisääntyy, työttömyys on huipussaan ja samaan aikaan Sanna Marin keskustan tuella kippaa meidän suomalaisten rahoja Euroopan unionin pohjattomaan kirstuun. Eikä siinä vielä kaikki. Suomi lahjoittaa miljardin vuodessa tehottomaan kehitysapuun ja vastaanottaa tuhansia elintasosiirtolaisia rajan ollessa auki, kun meidän oma valtio velkaantuu yhä nopeammalla tahdilla. Tämän kaiken maksaa tavalliset suomalaiset, niin autoilijat bensaveron muodossa kuin duunarit ja yrittäjät veroina. Ennen kaikkea tämän lysti joutuu tulevaisuudessa maksamaan mun sukupolvi. Mä haluan saada yhä useamman nuoren ymmärtämään, että asioihin voi vaikuttaa ja että Suomesta löytyy vaihtoehto politiikan nykyiselle suunnalle ja se on perussuomalaiset. Viimeisen vuoden verran olen puhunut somessa näistä asioista ja huomannut, että kuinka moni nuori on kiinnostunut politiikasta ja sitä kautta liittynyt mukaan. Mä haluan olla osaltani vaikuttamassa siihen, että yhä useampi nuori voisi kokea perussuomalaiset omakseen ja siksi haluan lähteä ehdolle perussuomalaisen nuorison puheenjohtajaksi. Koska koen, että mulla tähän on oikeasti annettavaa ja paloa. Mä haluan lähteä rikkomaan vääriä ennakkoluuloja ja toivottaa perussuomalaisiin tervetulleeksi uusia nuoria, jotka on saanut tarpeekseen vihervasemmistolaisesta vihasta Suomea kohtaan. Jos oot yhtä huolissasi näistä asioista ja toivot, että mä saisin mahdollisuuden vaikuttaa niihin perussuomalaisen nuorison puheenjohtajana, voit auttaa mua jakamalla tätä videota eteenpäin. Tehdään perussuomalaista Suomen suurin puolue ja otetaan hyvinvointivaltio takaisin.